Turun perinteiset keskiaikaiset markkinat ovat jälleen käynnistymässä. Tapahtuman tuottaja Sami Skantsi, onko tänä vuonna jotain uutta? No, tänä vuonna meillä on uusi varustepiha teema-alue, jossa on keskeinen aseisiin ja varusteisiin erikoistuneita käsityöläisiä ja myyjiä sekä toiminnallisia pisteitä. Voi kokeilla jousiammuntaa, katapulttia, on taistelunäytöksiä ja totta kai Rohantallien perinteiset hevosturnajaiset 2 päivässä. Mitäs kaikkea täällä on sellaista, mikä on pakko nähdä? No kyllä meillä kaikki on pakko nähdä. Eli meillä on hieno työnäytösalue, jossa on todella paljon erilaisia käsityöammattilaisia harrastajia. Sitten meillä on vahva musiikkiohjelmisto tänä vuonna ja totta kai joka vuosi on suuri markkinanäytelmä tässä torilla. Meillä on puolen tunnin välein kohtauksia. Eli täällä torilla tavataan muun muassa piispa sekä maailman laidalta tullut jännittävä mysteerieläin. Aika paljon näyttää olevan jo ihmisiä paikalla, vaikka oikeastaan markkinat ovat vasta aluillaan. No näinpä, että kyllä aamusta asti täällä on ihmisiä riittänyt ja toivotaan, että säät suosii meitä tänäkin vuonna. Kuinka paljon täällä on näyttelyasettajia? No meillä on myyjiä, täällä on noin 90, käsityöläispisteitä reilusti yli 20, sitten muusikoita huomattavasti ja talkootyöntekijöitä on tänä vuonna 25 täällä ihan niin kuin koko ajan työtehtävissä, plus sitten työryhmää suurin piirtein saman verran. Eli nähtävää riittää. Kyllä, monenlaista varmasti riittää koko perheelle. Täällä on kallon käsittely menossa. Mitä ihmettä teet ja mikä kallo tuo on? No kyseessä on nyt ihan vaan pässinpää. Ihan suoranaisesti. Ja putsausta. Täältä vaan viimeisiä tämmösiä roippeita. Et siistimistä. Ei sen kummempaa. Pitää pässinpääkin kaunis olla. Mitäs tälle pässinpäälle tapahtuu sen jälkeen, kun se on siistitty? No sit se tulee myyntiin. Että pässinpäitä on kaupan. Läjä tässä näyttää nyt olevan. Miten pässinpäät menee kaupaksi? No yleensä aika hyvin. Et se on semmonen Turun hittituote. Vielä en osaa sanoa tälle ekan päivän jälkeen, että mikä on tämän vuoden saldo, mutta katsotaan. Sitten ollaan tekemässä sahtia. Paikalla Härkäpää ja Sonninuittaja, oliko se näin? Kyllä. Mahtavat nimet ainakin miehillä. Hei, miten syntyy hyvä sahti? Se syntyy oikeastaan, se on hyvin yksinkertaiset aineet. Vesi, makea vilja eli idätetty vilja ja hiiva. 3 raaka-ainetta. Mikä sahdinteossa on vaikeinta? Ai, eihän siinä ole oikeastaan mitään vaikeinta. Se on, sanotaan, että mitä saamattomin ihminen ja hittain, niin sen paremman sahdin hän saa aikaiseksi. Hätäinen ihminen, niin se ei saa ollenkaan aikaiseksi. Tässä pitää hyvin hitaasti toimia ja mieluummin vielä nauttia sitä sahtia siinä teon lomassa. Ja tuolla on padassa katajan oksia. Minkä ihmeen takia? No katajalla on 3 merkitystä oikeastaan. Se antaa makua siihen yksi. Toinen se antaa hiukan säilyvyyttä. Ja kolmanneksi niin se toimii semmoisen suodattimena. Eli sitten kun me tämä syntynyt mallassokeri uute saadaan kiinteistä aineesta pois, niin se on karkean suodattimena tuossa suoratin tynnyrissä. Hienoa. Eiköhän oteta sahdille? Otetaanpa sahdille.